Tänään tillotellaan vähän lähemmin tätä punia, jonka olen tuossa taannoin ostanut. Ja tosiaan tää on G1-puni ja tää on Flutter-puni. Ja tää on mun ensimmäinen Flutteri ja tällä hetkellä myös ainut. Ja tältä puuttuu siivet, kuten näille on hyvin tavanomaista, mutta tällä on tää mekanismi vielä tallella. Kun voi olla niinkin, että niiltä puuttuu tämä mekanismikin, kun sekin on hajonnut. Mutta tältä puuttuu vaan siivet. Ja keykkösillä on vaaleanpunahiuksisilla poneilla joskus ongelmana se, että ne valkenee, ne niiden karvat. Niin tällä on pysynyt kiva vaaleanpunaisena. Voisiko tämä kamera tarkentaa? Mun kännykkä on, onko se nyt 6 vuotta vanha, niin tää ei ole mikään maailman paras kamera. Mutta mulla ei ole mikään kiire ostaa uutta, koska tää vanha toimii vielä. Mut tosiaan, tossa on jotain pientä liimatahraa. Ja mä unohdin, mitä mun piti sanoa. Ei pitäisi kuvata videoita aamulla. Kello on nyt vissiin 9 tai jotain sinne päin. Nyt silloin tossakin tommonen kiva merkki-erkki. Ja tietty molemmilla puolilla nämä symbolit. Niin kuin punella joskus kauan sitten tapas olla. Nykyisinhän niillä on vain yhdellä puolella ollut vaikka kuinka kauan. Mikä on sinällään sääli, koska mun mielestä on kivempaa, kun on molemmilla puolilla.